Virtanen, sieltä löytyy Selänne. Lentämäki laukoo ja kiekko maaliin! Lentämäki laukoo, pelitä kaventaa 2-4 ja kyllä se on tämä kenttä. Virtanen, Selänne, Parviainen, se on se mikä tässä saa aikaan. Ja sitten Virtanen nähtävästi on se, kuka saa viimeisenä lapaa väliin. Näin sieltä sitten Lentämäki laukoo sinne Virtanen väliin. Selänen myös tekemässä hyvää maskia. Ja pelit kaventaa 2-4. Ja jokohan nyt sitten pelit olisi herännyt ja valmiina sitten taistelemaan. Saa urakoida isoja minuutteja, kuitenkin Kantola häviää tuon kaksin kappaleen ja pelität pääsee sitä kautta iskemään 3-4. Niklas Virtanen pelittää kultakypärää. Näyttää se katsomaan, että ei muuta kuin lisää ääntä. Illan Betoniini ja vielä kolmaskin on varmaan luvassa. Niklas Virtanen, toinen maali hänelle. Ja peli tuolle. Tämän illan kolmas maali. Ja nyt se tuo pelitöinen kova työ. Vihdoin ja viimein kantaa hedelmää. Ja tuossa Virtanen ja pääsee viimeisen luutimaan sitten kiekkoon. Siellä tulee Forslund ja Virtanen tekevät maalin takana kovasti töitä. Vahvaa vääntämistä. Ja siinä on sitten palkinto siitä. Onnetarkin mukana matkassa. Käsittämätön torjunta. Orola laukoo ja sieltä se tulee. 5-5. 10 sekuntia aikaa ja pelitä tasoittaa 5-5. On melkoinen maaliralli, melkoinen show tänään. Ja myötävä ottelu. Saa arvoisensa huipennuksen. Ja sieltä se Virtasen kolmas. Virtasen kolmas tulee. Ja siellä jo. Aivan joo, valmentaja Kiskinenkin nenäliinaa esiin. Nyt vuorotellaan jo onnen kyyneleitä. Arola laukoo ja Virtanen sitä seivästä saa näköjään taas survattua väliin. Forslund Arolalle, Arola vetää ja Virtanen jostain sinne saa sen. Seipäänsä väliin ja nyt sitä muuten selvitään sitä maalia. Saiko Virtanen ohjuria vai mitä? Siellä vielä videotaululla tuomareiden kanssa nostaa maalintekijästä. Käydään neuvottelua vielä ja pisteistä. Mutta pelitä tulee tasoihin 5-5.